No. Moi. Päivää. Hyvää huomenta. Me olemme valtakunnallisen Sokrates-väittelykilpailun voittajatiimi. Miten menee? Me olemme täällä vastaamassa hieman kuumin kysymyksiin. Mä oon Francisco tuolta luokalta 20B, eli vuosiluokka 20. Ja sitten... Mä oon Laila. Mä oon luokalta 21A. Eero 20A. Ja tässä on Eeti. Kyllä, siinä on Eeti. Hän pääsi paikalle tänään. G ehkä. Joo. Ja onko jotain sanottavaa? Hello, I am Eeti from the class 21F. And my skeleton is guest voiced by the one and only Morgan Freeman. Kiitos. Sama. Okei. Yeah. Niin, siinä myös nuppu. Ja sitten siellä on myös kameran takana säteilevä nuppumme, joka kertoo meille meidän kysymykset tänään. Vilkutaan kameralle. Se vilkuttaa siellä kameran takana, mutta ette näe sitä. No niin, miten ryhmä muodostui ja miten ryhmäydyitte? No niin, no tämän minä voisin kertoa. Hanna, Mari Vanhanen, meidän filosofian ope, oli paljon mainostanut sitä väittelykilpailua, ja sitten minä tulin tunnin jälkeen puhua hänen luo ja oli silleen ihan kuulostaa kiinnostavalta. Sitten nuppu seisoi siellä mukana ja että kiinnostaako. Ja sitten Eeti istui myös jotenkin siellä ja sitten me pakotettiin Eeti vähän mukaan. Oltiin kuultu Hannalta, että Franka ja Eero olisivat myös kiinnostuneita. No, me lähdettiin ilmoittautua. Niin, kyllä. Niin sit me vaan niin kun mentiin hakemaan niitä. Me mentiin niiden tunneille ihan vaan hakemaan ne sieltä. Ja siis Frankan. Paras tiimi koostuu siitä, kun sitä ei suunnittele yhtään alun perin. Niin mutta tosiaan sitten mun tunnille tultiin ja sitten mä kysyin Eeroa mukaan ja sit se vaan kinda alkoi siitä. Yeah. No niin, miten valmistaudutte väittelyyn? Me ei tehty mitään eka pari viikkoa ainakaan. Joo, mutta sitten niinku viimeisellä viikolla me alettiin katsoa niinku koulun jälkeen varsinkin, niinku, oliko se niinku 2 tai 3 kertaa sillä viikolla ennen sitä varsinaista kilpailua kahdesti. Joo. Niin, jopa 3 tuntia istuttiin sitten siellä. Joo, yhden kertaa. Ja mä olin kipeänä. Eero oli niissä kaikissa sielullisesti mukana. Mä näin suurimman osan meidän ryhmästä siinä päivänä, kun me ruvettiin väittelemään. Kyllä. Niin me käytiin ne kaikki kysymykset läpi, me oltiin jakanut ne kysymykset jokaiselle. Oli niinku 4 tai väitettä. Joo, jos puhutaan hetken vastuullisesti, niin ihan oikeasti me niinku käytiin niitä aiheita läpi just esimerkiksi silleen, että jotkut tietyt, joista me oltiin kiinnostuneimpia ja ajateltiin, että me oltiin parhaita niissä, niin sitten me niinku käytiin ne ihan aitoina väittelyinä, että mä saatoin esimerkiksi vaikka olla Eetin kanssa, joka tässä on, niin mä saatoin olla Laila ja nuppua vastaan jossain tietyssä aiheessa. Niin ja sitten me vaan niinku mietittiin puolesta ja vastaan niitä väitteitä, kuten siinä kilpailussa itsessään, että semmoinen sen niinku kilpailun simulointi oli siinä aika tärkeää. Nyt myös niinku aina myös vasta-argumentteja, ei vaan sun oma argumentti, vaan sitten myös miettii, mitä se toinen puoli voisi väittää vastaan ja mitä sinä voisit väittää vastaan sitä vastaan. Se tärkeä juttu tässä väittelyssä on, että omalla mielipiteellä ei ole merkitystä, pitää kannattaa sitä, mikä annetaan. Niin just. Ja se on randomia, ellei tiimissä ole Franka. Minkälainen työnjako muodostui ja oliko teillä erilaisia rooleja? No siis Eerohan mainitsi tässä vähän just, että oli semmoisia rooleja just, että saattoi joku ajatella vaikka, että mitkä oli tiettyjä väitteitä, mitä haluttiin käyttää. Sitten toinen saattoi tehdä just esimerkiksi Laala teki paljon semmoista niin kuin varsinaista taustatutkimusta vaikka filosofisiin niin kuin käsitteisiin, joita sitten saatettiin suoraan käyttää siinä väittelyssä, mutta sitten esimerkiksi siinä kilpailussa, jos näitä nyt pidetään taas tästä lähtien joka vuosi, niin niissä tullaan varmaan pitämään taas jotain kivisakset papereita, niin hankkikaa joku, joka on hyvä siinä. Niin, niin se oli meidän työ joku vähän Frankalle, että Frankka aina teki kivisakset paperi. Ja lopulta me oltiin joka ikisessä väittelyssä puolesta, koska Frankka on psykologinen genius jostain syystä. Se vaan heitti paperin joka kerta. Arvasi. Tuo oli se genius. Se arvasi vasenta kättä joka kerta. Tai Eero voi kertoa vaikka roolista, kun mä kerron Laalan roolin. Joo, tarkoitus oli, että tiimissä on niinku yksi varajäsen jokaisessa väittelyssä, että kaikki ei aina osallistu siihen. Osaksi on kai sitä varten, että jos joku tulee kipeeksi, niin sitten voi pystyy yhä niinku menemään ilman, että täytyy ottaa vastakkaisjoukkueesta joku tuuraamaan. Mutta meillä oli onneksi kaikki paikalla kerrankin siinä, kun oikeasti väiteltiin. Niin, varajäsenenä on tarkoitus vähän katsoa sitä, miten se menee, antaa pointtereita siitä, että minne siinä pystyisi edetä siinä väittelyn keskellä. Ja mä luulen, että yleisesti mä olin vain varajäsenenä niin kuin ehkä puolet ajasta, mikä sinänsä käy jälkeen, mä olin kipeänä sen suurimman osa siitä valmistelusta. Ehkä mun roolina oli yrittää löytää niin kuin
lisää perspektiivejä vaan, josta niin kuin puhua ja koittaa katsoa, että muiden väitteissä ei ollut mitään tyhmiä reikiä. Ja... Se on vähän helpompaa katsoa tuota niin kuin ulkopuolelta. Mm, ja. Joo, tosiaan, sekin on tärkeä rooli. Joo, tosiaan Eero ja Eeti tässä näin vaihteli niin kuin rooleja niin kuin aina joka toisessa väittelyssä. Ja sitten siinä viimeisessä mä jäin varajäseneksi ja he saivat molemmat loistaa samanaikaisesti. Niin, niin kuin mä sanoisin, että ehkä yleisemmin just niin kuin se varajäsenen rooli on aina siellä olla niin kuin semmoinen, että niin kuin vahtaa taukoamatta jatkuvasti sitä niin kuin vastapuolen tiimiä, jopa omaa tiimiä, jos niin kuin huomaa, että voi vaikka just huomauttaa, että hei sä teet jonkun virheen, niin koita vaikka puhua tästä tälleen vähän vierestä, että et niin kuin toista sitä samaa virhettä tai jotain. Niin sekin oli silleen omassa tiimissä mun mielestä ihan tärkeä niin kuin varajäsenen huomata. Ja. Mä voin vielä lisätä, että mä myös vastasin paljon vastustajia juttuja silloin, kun mä oikeasti olin väittelyssä. Se oli ehkä enemmän se, mitä mä tein. Yeah. Kun se on, kun kaikki kirjoittaa niin kuin jotain 5 sivua muistiinpanoja jokaisesta aiheesta, mitä on niin kuin tulossa väitteltynä, niin se tuntui pikkasen tarpeettomalta, että mäkin teen samaa, niin mä koitin keskittyä enemmän siihen, että miten mä voin niin kuin viedä eteenpäin niitä pointteja, että jota me ja se vastustaja myöskin sanoo. Niin oli vähän erilaisia niin kuin menetelmiä meillä. Esim. Nuppu kirjoitti, miten paljon sivuja muistiinpanoja. 18. mä sanoin niistä niin kuin aina silleen jonkun yhden pikkupätkän sieltä jostain välistä. Joo. Minkälaista vuorovaikutusosaamista väittelyssä tarvitaan? No siis vuorovaikutuksessa voidaan just niin kuin, kuten vähän edellisessä kysymyksessäkin sanottiin, just ennen sitä väittelyä tai niillä tauoilla tai ihan väittelyn aikanakin, että antaa signaaleja niin kuin sille toiselle, kuten just vaikka varajäsenenä, vaikka jos mä aloin sanoa jotain tosi tyhmää tai tosi pitkää, niin sitten Eero saattoi lakata hymyilemästä varajäsenenä, niin se vuorovaikutti siinä mulle. Mä voin myös Eetin vuorovaikutustaidoista puhua. Vaikka Eeti nyt ei ole niin puhelias tässä, niin Eeti oli oikeassa tilanteessa tosi puhelias ja sosialisoitui paljon meidän toisiaan. Ja se oli meidän spy. Niin se selvitti etukäteen, niin ne vastustajat. Se selvitti, mistä aiheista meidän vastustajat eivät tykänneet ja mistä ne olivat varmoja. Ja se kyllä myös auttoi meitä paljon valmistelussa. Eli tuo on hyvä niin kuin vuorovaikutusosaamisen niin kuin taito, että pystyy sosialisoitua ihan niin kuin tuntemattomien ihmisten kanssa. Totta, joo. Kyllä se meillä varmaan niin kuin antoi jonkinlaisen etulyöntiaseman, että me tiedettiin vastustajatiimistä ainakin niin kuin, kyllä jonkin verran tietoa etukäteen ja ne ei oikeasti tiennyt meistä yhtään mitään. Niin, jos pitäisi antaa joku helppo esimerkki, niin yhdessä tiimissä oli just semmoinen erityisen puhelias henkilö, niin sitten me pystyttiin siitä me pystyttiin arvioimaan, että okei, no sitten meidän kannattaa ehkä just niinku keskittyä just hänen pointteihinsa, koska sitten se jatkuvasti vastaa niiden koko tiimin puolesta, jolloin niinku kukaan niistä muista ei saa puheenvuoroa, niiden se argumentti jää silleen vähän latteaksi, koska siinä ei ole niinku mitään muita näkökulmia välttämättä. Niinku se on, sen lisäksi tietenkin täytyy olla hyviä argumentteja, niin siinä on myönnettävästi myös semmoista niinku vaan, että jos sä tiedät jonkun heikon kohdan niin siinä toisessa tiimissä, niin sitä kannattaa hyödyttää, vaikka se voisi tuntua vähän ilkeältä. Niin, ja me myös paljon kehuttiin sitä, että me niinku reagoitiin niiden vastustajien argumentteihin. Kyllä, se on tärkeää tavalla, että pystyy kuuntelemaan muita ja sitten reagoimaan siihen. Eli tarvii tietysti myös rohkeutta siihen, että pystyy puhumaan. Joo. Pitää olla aika paljon itsevarmuutta, että niin kehtää oikeasti ottaa sen mikin ja silleen, että toi on oikeastaan väärin. Ja sitten tiimin sisällä on myös tärkeää, että on hyvä ilmapiiri. No niin, mitä opitte väittelytilanteesta? Mitä onnistumisia ja epäonnistumisia? Mun mielestä oli kiinnostavaa, miten paljon pystyy väittää aiheesta, vaikka se ei olisi sun mielipide. Ja mä opin, että oikeasti kaikesta pystyy väittämään vastaan tai puolesta. Ja kaikki on varsin subjektiivista niin, sitä, miten sitä katsoo. Niin. Jos on ne argumentit olemassa, niin pystyy väittelemään ihan mistä vaan. Se voi silleen tietyllä tavalla jälleen kerran tuntua sille vähän ällöltä, mutta siinä tietyssä mielessä on semmoinen, niin kuin, että se tosiaan pystyy niin kuin väittelemään mistä tahansa jotain. Niin se on semmoinen kyky, mitä tuossa kilpailussa silleen tarvii, vaikka niin kuin, jos on kiinnostunut just tällaisista kilpailusta, niin silloin täytyy vähän niin kuin olla valmis just vaikka toteamaan jotain, saattaa joutua olemaan niin kuin nationalismin puolesta esimerkiksi niin kuin jossain argumentissa. Pitää tai pystyä ymmärtämään kaikkia puolia. Niin, mielestäni tuo auttaa myös ymmärtämään politiikkaa sitten oikeassa elämässä, koska huomattiin, että oikeasti kaiken kannalta voi puhua, jos osaa. Mutta sitten missä me epäonnistutaan? Viimeinen finaali. Viimeinen väittely nimeltä mainitsematonta joukkuetta vastaan oli hieman kömpelö, mä sanoisin.
heidän strategia oli vähän niin kuin takertua tosi kovasti niin kuin pieniin asioihin ja määritelmiin ja saada se vähän niin kuin junnaamaan tälleen. Ne ei oikein halua antaa tilaisuutta sanoa niitä pointteja. Mikä on sinänsä kai valittu strategia? Ne tuli finaaliin asti kuitenkin. Niin. Me saatiin tietää etukäteen ja me oltiin kattonut niitä muita. Niin, lailla, me oltiin kattomassa. Niin. Joo, ja me oltiin varauduttu siihen, että ne tekisi silleen. Ja me oltiin silleen, ei anneta niitä tehdä sitten meille. Ja sinne teki sen meille. Niin. Ja me ei osattu, me ei osattu tota oikein niinku, pointit oli vähän epäselvä. Mä sanoisin, meidän se tota, niinku perus tää ground ei ollut silleen niinku täysin selkeänä mun mielestä. Että mikä meidän stanssi niinku ihan oikeesti on, mikä on se niinku pohjaperustelu, johon me voidaan aina fallbackata. Niin meillä ei oikein ollut sitä. Me ei pystytty vaan olemaan silleen, että tämä on näin, moving on. No, mutta me yritettiin silleen, okei, mutta me ollaan jo vastattu tähän, mennään eteenpäin, mutta ne takertuu just siihen pointtiin, aina eteenpäin. Joo, se on kuin, jos meillä olisi semmoinen niin kuin ground floor, johon aina mennä, niin sitten mun mielestä me päästäisiin siitäkin eteenpäin. Mm. Mutta se oli vähän hutera, joten me ei päästy eteenpäin niillä niin kuin vähän pienemmillä pointeilla, jotka on, niin kuin, että me vastattiin tohon tällä tavalla ja mennäänkö eteenpäin. Niin, sitten me ei päästy eteenpäin ja se oli vähän pitää myös vaan ehkä antaa uusi pointti, mistä puhua. Niin. Joo, meillä ei ollut ihan niin paljon pointteja myöskään välttämättä. Niin. Mä koitan miettiä niinku niitä muita epäonnistumisia siinä ja miten me kanssa niinku kehityttiin niistä. Niin mun mielestä niinku varsinkin ekoissa meillä ei ollut mun mielestä ihan välttämättä yhtä hyvä. Niinku, se ei mun välttämättä edes ollut suoraan just spesifisesti meidän syy, vaan enemmän vaan sitä, että se oli tää meidän ensimmäinen kerta. Mutta alussa meillä oli enemmän silleen, että me kaikki vaan sanottiin ne argumentit, mitkä me oltiin kirjoitettu, ja se oli vähän niin kuin siinä. Ja sitten niin kun me edettiin siinä kilpailussa, niin sitten se luonnollisesti alkoi olla enemmän silleen, että me niin kuin vaikka vähän niin kuin pompittiin toistemme argumenteista silleen niin kuin luontevammin just. Että niin kuin, vaikka siinä onkin jotain epäonnistumisia, niin sitä viimeistä väittelyä lukuun ottamatta mä sanoisin, että niistä kaikista niin kuin aina jatkuvasti oppi siinä hetkessä. Jopa niin kuin sen väittelyn sisällä saattoi niin kuin se loppuosa, vaikka se loppuosa on vähemmän koordinoitu, niin se saattoi silti olla paremmin kuin se alku, jos se alku oli semmoinen tosi vähän silleen jäykkä. Miten otitte huomioon toisen osapuolen väittelyssä? Hyvin. Se saatiin palautetta, että oltiin hyvin reagoinut toiseen osapuoleen. Joo, siis... Näin voisi sanoa. Joo, tässä mä menisin takaisin tuohon, että millaisia rooleja meillä oli. Niin mun mielestä niin meillä oli varsinkin todella hyvin niin se semmoinen jako, että kaikki meistä ei välttämättä edes niin just suoraan niin ottanut huomioon niin semmoisella perinteisellä tavalla toista osapuolta, vaan niin esimerkiksi niin Laila saattoi olla, kun mä olin yleensä siinä ensimmäisenä ja sitten Laila tuli tokana, niin se saattoi niin just tukea jotain niin pointteja niin semmoisilla tiedoilla, mutta sitten just vaikka Nuppu saattoi siellä niin meidän niin vuorojen lopussa niin antaa niitä kaikkia semmoisia niin äkkiä niin niitä vastauksia, mitä ne joutuu sitten pohtimaan ennen kuin se puheenvuoro palaa taas heille. Niin se huomioottaminen vähän riippui väittelystä toiseen, mutta yleisesti ottaen niin kuin me vastattiin tosi aktiivisesti niin kuin niiden pointteihin samalla, kun me tuotiin meidän omia. Ja mä sanoisin, että niin kuin väittelyssä yksi iso osa on just se, että samaan aikaan, kun sä todistat jonkun toisen pointin vääräksi tai huteraksi tai jotain, niin silloin sä tuot niin kuin ylimääräisiä omia, niin sitten ne joko joutuu heikosti vastaamaan molempiin tai valitsemaan yhden niistä, jolloin sä voit jatkaa sitä toista väitettä. Entä Eeti? I think we all excelled in our specific argumentative specialty splendidly. Especially me. I was great. Mä luulen, että Eeti kuunteli. Kiitos. Joo. Miten onnistui reagoiminen ja vastaväitteiden keksiminen? Niin, no mun mielestä oli hyvä, että me sitä ennen mietittiin jo niitä vasta-argumentteja. Niin jos ne saattoi just tuoda jonkun pointin, missä me oltiin jo mietitty vasta-argumentti, niin sitten se oli helppo reagoida siihen. Mutta oli myös vaan hyvä tietää sitä aihetta. Tai olla niinku suuri tieto siitä aiheesta, että pystyy nopeasti myös vaan miettimään jonkun vastaväitteen. Tai jos ne on tehnyt jonkun argumentaatiovirheen tai jonkun loogisen virheen, niin pystyy vaan niinku huomaamaan sitä, että tämä ei nyt ihan sovi yhteen, tai tämä ei sovi yhteen jonkun toisen väitteen kanssa, jonka ne on ennen sanonut. Niin, joo. Siinä pitää pystyä ajattelemaan siis varsin nopeasti, reagoimaan äkkiä ja yhdistämään niitä pointteja mielessä. Ja tässä just auttaa, että on se niin kuin, viisi aivoa tekemässä tätä samaa niin, juttua samaan aikaisesti, niin kaikki ei huomaa kaikkea, mutta joku ehkä huomaa. Niin, yhdessä huomataan. Useimmat asiat. Ja sitten se on hyvin hyödyllistä, että siinä on semmoinen pieni valmistautumisaika, kun saadaan tietää aihe ja että mitä me puolustetaan, niin se on hyvin tärkeää miettiä siinä kohtaa jo mahdollisia vastaväitteitä
niin kuin mahdollisia comebackkejä niihin omiin pointteihin ja sit, miten ne voi counterata vielä. Myös sitten, kun oli ensin 2 minuuttia sitä salamasotaa, niin sen jälkeen, tai ei se ollut edes 2 minuuttia, mutta oli joku aika oli salamasotaa ja sen jälkeen oli 2 minuuttia vielä taukoa miettiä. Ja sitten pystyi siinä miettiä sitä, miten ne oli sanonut salamasodassa, että pystyi sen jälkeen reagoimaan siihen. Joo, varsinkin niin kuin mun tuli mieleen mainita tuosta tauosta. Niin kuin siinä, kun se on vähän niin kuin semmoinen joku futismatsin puoliväli tai joku semmoinen, että siinä niin kuin on, kun on vihdoin saanut niin kuin tuntumaan siihen niin kuin niiden alkupuheenvuoroihin, niin sitten se niin kuin, meillä oli muutama väittely jopa, niin kuin jossa ainakin musta tuntui siltä, että, niin kuin, että meillä oli mennyt silleen vähän ohi, koska emme tietenkään voitu tietää, että mistä näkökulmasta ne aikoi niin kuin tehdä sen väittelyn niin kuin pointtinsa, niin kuin sen pääpointin. Niin, niin sitten meillä kävi mun mielestä pari kertaa silleen, että meidän piti vähän niin kuin puoliksi pohtia uudestaan se meidän näkökulma, että mistä me tullaan niin kuin siinä väittelyssä. Mutta niin 2 minuutissa me yleensä ehdittiin varsinkin sitten, kun mä sanoisin, että meidän varajäsen oli se sitten Eero tai Eeti tai minä siinä viimeisessä. Mun mielestä meidän aina niin kuin varajäsen oli se kuka tahansa, niin mun mielestä niin kuin meidän tiimissä varsinkin se varajäsen oli paljon ehkä aktiivisempi niin kuin niiden muiden tiimien varajäsenet aina. Niin näistä muiden tiimien varajäseniä oikeastaan? No yleensä ne oli vaan katsomassa tuolilla. Mun mielestä Mikkelistä tuli joku ainakin. Ylipäätään niin kuin siihen tiimiin tarvittiin niin kuin kaikkia silleen. Mä olin ehkä vähän hämmentynyt, että ne ei hyödyntänyt yhtä paljon sitä semmoista niin kuin ulkopuolista näkemystä ne muut tiimit yleensä. Niin se ei liity täysin tähän kysymykseen, mutta se oli ihan hyvä mainita mun mielestä. Miten sävy pysyi kohteliaana? Viimeisessä ei ihan pysynyt. Pitää myöntää. Tiesi, jos se sanotaan. Jos Eerikki sanoisi sanoisi. The finals big team opponent was a pretty big disappointment to me. They had only managed to get that far with fallacious arguments and by ignoring the opposition's points. Despite repeated notes by us and even the debate's judge, their strategy never changed and their lack in preparation became apparent. Sure, we also had some logical inconsistencies, but we knew how to rectify them. Their technique mostly boiled down to questioning every sentence validity instead of arguing the point itself. Their methods of debate were frustrating, and they weren't interested in progressing the debate in good faith. Tämä on totta, Eli. Ja tähän lisätäkseni. Mun mielestä auttoi paljon, että väittelyn jälkeen, kun tuomaristo meni niin kuin miettimään ulos, niin sitten meillä oli usein tosi kiinnostavia ja niin kuin mukavia keskusteluja meidän vastustajatiimin kanssa, missä me puhuttiin esim. Väittelystä, miten me oltaisiin sanottu, jos oltaisiin ollut toisella puolella, tai mikä oli meidän mielestä tosi hyvä väite, mihin me emme pystynyt reagoida hyvin, tai sitten me puhuttiin ihan vaan siitä koulusta, missä ne on esim. Otaniemen lukiolla oli semmoinen kiva maskottikarhu mukana ja meillä oli laama mukana ja sitten otettiin kuvia niiden maskottejen kanssa. Niin tuommoiset niinku, väittelyn ulkopuoliset vuorovaikutukset auttaa sitten siinä, että tulee vaan niinku, mukava fiilis ja on kohtelias ilmapiiri. Mä luulen myös, että se auttaa aika paljon, että me ei niinku, väitelty sellaisesta aiheesta, mitkä olisi ollut tosi vahvasti meidän mielipiteitä, vaan me jouduttiin puolustaa jotain muuta, niin sitten meillä ei ollut silleen meidän omia tunteita mitenkään. Ja siinä ei ole semmoista tunteellista vastausta, koska monesti ei ollut samaa mieltä kuin se, että mitä yritti puolustaa. Ja siinä viimeisessä väittelyssä niin kuin yksi kiinnostava juttu, mikä mulle jäi tähän liittyen mieleen, oli just se, miten olikohan se sen niiden tiimin kapteeni, joka sanoi, että tämä oli jotenkin epäreilu, koska teillä pitäisi olla niin kuin vastuu tämän todistamisessa, koska te olette tämän puolesta tai jotain. Niin se vähän liittyy tähän kohteliaisuuteen, että niin kuin, todistamisen taakka, eikö se ollut? Niin, todistamisen taakka, kyllä, kiitos. Ne ei välttämättä esimerkiksi ollut täysin ymmärtäneet sitä väittelyä, sitten sitä laitettiin ehkä vähän niin kuin sen vastapuolen niin kuin päälle, joka oli siinä tapauksessa me. Ne pelasi niin kuin ihan eri säännöillä kuin mitä meillä oli kerrottu. Ne puhui toistensa niin kuin peräkkäinkin koko ajan, mikä meillä sanottiin heti alussa, että se ei ole sallittu. Joo, siis niin kuin, en halua välttämättä takertua tähän tiimiin yleisesti, mutta niin kuin, se on myös niin kuin osa semmoista niin kuin kohteliasta kilpailuhenkisyyttä, että on näillä samoilla säännöillä pelaamassa. Ja niin kuin, että nämä kannattaa lukea läpi sitten, jos ensi vuonna täältä koulusta lähtee joku jatkamaan meidän perintöä. Mä voisin oikeastaan vielä sanoa, mitä olisin voinut sanoa heti alkuun, että pysyttiin kohteliaana, koska jos me ei pysytä kohteliaana ja ruvetaan tunteellisiksi, niin me menetetään pisteitä ja me ei haluta menettää pisteitä. Niin me pysytään kohteliaana, jotta me voitetaan. Seuraava.
Miten ryhmänä sparrasitte toisianne yhä uusiin koitoksiin? Okay. Nuppu yritti suostutella mulle ainakin, että me ollaan parhaita ja me voitetaan, koska me ollaan parhaita ja me voitetaan. Se on vähän kehäpäätelmä, niin. Mutta mä hyväksyn sen siinä hetkessä. Ja kehäpäätelmät auttavat confidenceissa. Joo, tämmöisessä motivaatiossa. Tämä on itse asiassa hyvä, että tämä tuli puheeksi, koska mun mielestä niin kuin tässä, kun me ei ollut oikein mainittu vielä sitä, mutta siinähän oli niiden väittelyiden välissä aina ihan hirveästi aikaa. Se olisi saattanut en edes tiedä, että miten se vaikutti muihin. Me itse asiassa koskaan kysytty sitä, se olisi voinut olla kiinnostavaa kysyä niiltä tiimeiltä, että miten se vaikutti tämä tämmöinen odotus niin kuin tähän niiden seuraavaan väittelyyn aina. Mutta niin kuin se oli ainakin mun mielestä aika iso juttu niin kuin siinä, että me pystyttiin hyödyntämään että melko hyvin suurimman osa ajasta se niin kuin useiden tuntien väli, niin kuin just, jos oli joku kilpailuväli. Niin kuin, yhdessä kohtaa se oliko se vain niin tunti niin kuin jossain siinä ekana päivänä niin kuin niiden välillä vai tokan päivänä? Niin, ei ole väliä. Meillä on ollut yhdessä kohtaa niin kuin 4 tuntia. Joo, siis niin kuin, just tätä mä meinaan, että niin kuin, et jossain kohtaa saattoi olla vaan tunti väittelyn välillä ja sitten me saatettiin vaikka mennä niin kuin vakoilemaan sitä. Niin kuin jos meidän joku vastustaja saattoi olla myöhemmin meitä vastaan, niin me pystyttiin siinä välissä katsoa. Mutta sitten jos siinä oli joku 4 tuntia, niin ei me välttämättä mennä niin kuin jokaista väittelyä katsoa, jos meidän täytyy myös keskittyä niin seuraaviin aiheisiin. Ja varsinkin siinä lopussa se alkoi olla erittäin hiostavaa, kun niin kuin on vaan muutamia aiheita, jotka pystyy oikeasti lukemaan läpi. Mutta sitten on niin paljon aikaa, niin aiotaanko me käyttää kuinka paljon aikaa mihinkin aiheeseen? Niin emme käyttänyt sitten myöskään meidän koko aikaa, vaan siihen aiheiden miettimiseen. Tämä oli tärkeää myös levätä. Niin, oli tärkeää levätä. Oli tärkeää vaan niin kuin, myös olla pitävää hauskaa. Nämä kaksi pelasivat koko ajan Switchiä. Ja me mentiin hakemaan ruokaa, oltiin vähän jäällä. Ja tehtiin vähän hauskoja asioita vähän sen. Ja sitten, mitä mun mielestä, kun tässä nyt lukee, miten ryhmää sparrattiin toisiamme, mutta vähän niin kuin lopuksi meidän ryhmään tuli 2 uutta jäsentä Torkkelista, jotka oli vaan niin kuin katsomassa väittelyä, mutta sitten lopulta auttoi meitä oikeasti aika paljon sitten myös valmistelussa. Jos tähän ryhmään niin kuin just liitetään kaikki niin kuin meidän tukijat, meidän rakkaat tilaajat siellä YouTubessa. Niin kuin Hannakin. Niin se oli oikeasti ihan silleen niin kuin motivoivaa, että niin kuin, vaikka niitä oli silleen melko vähän niin kuin verrattuna varsinkin muihin niin kuin isoihin kouluihin, jotka saattoi tulla jostain kaukaa. Niin siellä oli koko Mikkeli. kaikki Mikkelin 14 kansalaista. Mutta yleisesti ottaen se auttoi hyvin paljon. Tiedettiin, että siellä oli vähän niin kuin joku, jolle me niin kuin tehtiin niitä väittelyitä. Ei vaan niin kuin keitä vastaan, vaan myös keille. Ja niin kuin sen lisäksi, että siellä oli tuomarit, niin just esimerkiksi se, että filosofia-ope oli monessa siinä niin kuin vieressä katsomassa, miten meni. Ja enimmäkseen se hymyili tai jännitti kädet suussa. niin sekin silleen auttoi. Joo, vähän niin kuin Eeti tässä näin se itse asiassa. Eeti demonstroi oikeastaan varsin esimerkillisesti. Kyllä. Miten tunteet pysyivät hallinnassa pitkässä prosessissa? Ehkä just siinä väittelyn aikana, että mitä te mietitte siitä? Ai sen väittelyn aikana? Niin esimerkiksi. Mä alkoin joskus häisyttää tosi paljon väittelyn aikana, jos se vaan toisti samaa juttua, johon me oltiin vastattu jo 3, ja sit se vaan niinku meni uudelleen lisää esimerkkejä, jotka ei todista mitään. Lisää esimerkkejä, jotka missään sen pointin koko ajan. Ja joskus se meni vähän turhauttavaksi, mutta se on tärkeää silloin kerätä ajatukset ja muodostella se hyvin päässä, että minkä takia ne on niin tyhmiä ja sitten vaan sanoa se silleen, että jättää se tyhmä osa siitä pois. Mun mielestä oli just niin kuin siinä väittelyssä itse oli helpointa melkein, koska sitä ennen jännitti, mutta sitten kun oli siinä tilanteessa, niin pystyi vaan miettimään sitä aihetta oikeasti. Tai mulla oli vähän vaikeuksia siinä joskus ihmisten kuuntelemisessa, koska mä mietin, että okei, tää on huono pointti jotenkin. Ja sit mä mietin, miten mä pystyn vastaamaan siihen, mut sit se puhui vielä enemmän. Niin tuli vähän jännitystä, että voi nyt mä en tiedä mitä sanoa apua. Yeah. Niin ei kannata takertua tohon tunteeseen, että apua, mitä mä sanon. Vaan pitää vaan miettiä sitä aihetta ja väitettä ja mitä itse haluaa sanoa, eikä sitä koko väittelytilannetta. Ja mun mielestä tuossa jännityksessä sanottu myös paljon se, että meitä oli just aina 4 siellä, ja sen tiesi, että jos sä itse et sano jotain, niin joku muu kyllä sanoi jotain. Joo, kyllä. Totta. Meillä on niin paljon painetta. Joo, ja me oltiin jatkuvasti kattamassa tällä niin kuin, sillä, että onko se minä vai onko se sinä, ja sit, niin kuin, jos niin kuin pystyttiin tekemään jotain sellaisia epämääräisiä käsimerkkejä, että mulla on parempi pointti, että kyllä mä voin sanoa tämän. Ehkä pitänyt selventää aluksi, että mitä merkkejä annetaan, jos oikeasti haluaa sanoa. Joo. Siinä oli lievästi säätöä. No joo, mun mielestä oli. Mun mielestä tai en mä tiedä siitä viimeisestä, mutta muuten mun mielestä. No joo, pääosin mä puhun siitä. Joo.
Mutta tota, no, mut sitten tästä hallinnassa jutusta, niin kuin mä mainitsisin varsinkin niin kuin tota, Laila ja sitten Nupun tuolta takaa, että te vaan pysyitte siinä asiassa ja sitten te vaan vastasitte, niin kuin ei sitä oikein mitenkään muuten voi kuvata, te vaan vastasitte siihen pointtiin ja se vaan oli tehokasta. Koska sitten niinku, esimerkiksi mulla saattoi mennä tälleen turhan pitkäksi, kuten tässä haastattelussakin. Niin tota, ja sitten yhdessä kohtaa mä maksoin siitä kans kovan hinnan, koska mä kiihdyin niin paljon, kun sillä mä huomasin pari huonoa pointtia, just niinku, vähän niin kuin Eero mainitsi. Huomasin pari huonoa pointtia, mä koitin vastata niihin kaikkiin samaan aikaan, sitten mä vaan unohdin mun puheenvuoron siinä yhdessä väittelyssä. Ja sitten mua nolotti siinä, mutta onneksi me kumminkin voitettiin kaikkien muiden ansiosta. Niin tota, se oli hyvä. Okay. Tunteet pysyvät kyllä myös paljon hallinnassa ihan vain tiimityön takia, niin kuin myös siinä niin kuin välissä. Ei vaan siinä, että väittelyssä pystytään niin kuin tukea muihin, vaan myös siinä välissä, että niin, oltiin yhdessä ja oli kiva ilmapiiri ja tunteet pysyivät sitten helposti hyvän. Siihen kanssa tarvii ehkä vähän semmoista tietynlaista semmoista, onko se sitten empatiaa vai mitä, mutta semmoisen tunteen, että jos sä vaikka huomaat, että jollain toisella saattaa olla vähän silleen, niin kuin, että no nyt ne on ehkä vähän väsyneet tästä pointista, niin mä voin vaikka ottaa huomioon jonkun mun oman, jota mä oon ehkä tutkinut vähän enemmän, niin kuin just vaikka Nupulla oli paljon sellaisia niin kuin tietyllä tavalla hyvällä tavalla irrallisia pointteja niin kuin meidän muista jutuista, että se oli niin kuin vähän itsenäisesti niin kuin tutkinut jotain tiettyjä asioita, niin sitten se oli ihan hyvä, koska jos niin kuin meillä oli joku tietty pointti, jotain meidän tiettyä pointtia vastaan, niin Nupulla saattoi olla joku täysin erilainen, jota ne ei pystynyt kiistämään siinä lyhyessä ajassa. Tunteet pysyvät myös hallinnassa, jos on vaan joskus vaan hiljaa. Joo. Joskus on vaan hyvä olla sanomatta mitään. Okei. Okay. Tuo oli hyvä, mutta siis Maarit halusi vielä, me tietenkin kannustatte kaikkia, jotka ehkä saattaisi mennä väittelemään, että kuinka tämä ei oikeasti ole niin pelottavaa ja kuinka kannattaa. Ja miten me kannustetaan? Se oli tosi mukava kokemus. Ja kannattaa, jos on kiinnostunut filsasta tai väittelystä, niin ei tarvitse myöskään olla kaikki filsan kurssit käytynä. Joo. Mä olin just vielä käymässä 3. ja 4. Ja siellä oli muissa tiimeissä oli myös 1, jotka ei ollut käynyt vielä yhtään filosofia. Joo. Niilläkin meni todella hyvin. Niin. Niin kuin, ainakin mun mielestä niin kuin, sitä ei edes huomannut, että jos siihen kilpailuun itsensä valmistautuu todella hyvin, niin sit sulla ei ole ongelma. Tätä kannustamisesta spesifisesti kyllä niin kuin, jos te niin kuin, huomaatte, että teillä itsellänne on jotain tiettyjä kykyjä jossain niin kuin filosofia-alassa, niin se on hyvä. Ja sitten jos te pystytte löytämään vielä just jotain niin kuin muita teidän tiimiin, joilla on erilaisia kykyjä, joka on mun mielestä tärkeintä, niin, tota, niin sitten se on vielä parempi, koska se ei ole välttämättä niin hyvä, jos te kaikki olette hyviä, vaikka mikä se on se nelonen niin kuin tiede ja todellisuus, vai mikä se on se kurssi. niin kuin, jos te olette kaikki vain siinä hyviä, niin sitten niin kuin, teidän kannattaa kans, niin kuin, joko löytää muita tai niin kuin itse niin kuin, lukea niitä kans muita aiheita. Että me oltiin tosi moninainen tiimi niin meidän mielessä, joku, ja se auttoi meitä paljon. Niin kuin mä esimerkiksi just keskityn argumentaatiovirheisiin, sitten Laila oli niin kuin jotain tutkinut tiettyjä asioita sen alalta, ja sitten esimerkiksi niin kuin Eerolla oli kaikenlaista kans, niin kuin yleistä vastaamista niin kuin kaikkiin. Mä sanoisin yleistä niin kuin, vähän niin kuin logiikan pohjalle menemistä. Joo. Mm. Ja sitten Eetilla oli kans tämmönen, Eetilla oli semmonen kohtelias asenne, missä se oli vaan niin kuin, että te sanoitte aiemmin, että. Ja sitten se niin kuin totesi jonkun asian hyvin, hyvin chillisti. Kannustettaisiin niin kuin kans niin kuin miettimään tätä psykologista puolta, että no mä en ole kylläkään psykäykkösen lisäksi mitään, mutta mut jos teillä on mitään psykologista niin kuin ymmärrystä. Jos teillä on joku, joka osaa pelata tosi hyvin kivisaksen paperin, niin ottakaa se mukaan tiimin, vaikka se ei osaisi väitellä, niin ottakaa se mukaan. Ja se juttu siinä siis on, että ei tarvi olla silleen niinku, kaikkien ei tarvi edes osata niinku filsan kursseja kunnolla, kunhan niinku osaa ajatella jollain tavalla. Ja se on hyvä, että jos se on niinku, jos osaa ajatella, ja toivottavasti osaa ajatella vähän eri tavalla kuin ne kaikki muut siitä ryhmästä, niin se tulee olemaan hyödyllistä, koska ne erilaiset perspektiivit ja ideat on tosi tärkeitä tässä, että saadaan mahdollisimman paljon kamaa pöydälle. Joo. Ja pystyy huomaamaan mahdollisimman paljon virheitä siinä toisen jutussa. Ja jos kaikki on silleen hyviä silleen textbook-tyylillä vaan filosofiassa, niin ei tule olemaan sitä samaa vapautta, sitä samanlaista joustavuutta. Joo. Ja vielä just vielä siitä tiimistä, just, että niinku ei tarvi niinku ajatella, että niinku, jos te sitten niin kuin siinä tapauksessa, että te olette koonnut sen tiimin kasaan ja olette siellä kilpailussa sitten niin kuin vuoden päästä tai jotain, niin kuin ei tarvitse siinä hetkessä ajatella, että okei, mun täytyy niin kuin tehdä kaikkea, mun pitää olla valmiina kaikkeen, vaan teillä täytyy olla myös semmoinen tietyn tason niin kuin luottamus siihen teidän omaan tiimiin, että te tiedätte, että joku teidän tiimistä vaan ehkä jopa tietää niin kuin jostain aiheesta paremmin kuin sinä, tai saatto huomata jotain siinä toisen puolen argumentissa, mitä sä et huomannut, tai ehkä ne vaan osaa puhua sen tietyn aiheen paremmin, niin
ei kannata niin kuin luottaa ainoastaan itteensä siinä tapauksessa sitten. Se voi olla kova päätös miettiä, että kuka jää missäkin tuommoisessa väittelyssä varajäseneksi. Niin, sekin kanssa, joo. Mä sanoisin, että kun pääosin se oli minä ja Eeti, jotka vaiheltiin, niin se oli vaan niin kuin ihan siitä, että kummassa tuntuu enemmän, että olisi enemmän sanottavaa, enemmän uniikkia niin. Sanottavaa siihen aiheeseen. Mä myös kannustan kyllä ihan sen väittelyn ulkopuolella osallistua siihen. Ja, ja. Siis myös ihan vaan niinku katsojana tulla sinne ja katsoa ja kannustaa. Mun myös ihan, vaikka on siinä väittelyssä mukana, niin se on vaan kiva tavata muita nuoria, jotka ovat kiinnostuneita filosofiasta ja silleen. Ei, mutta myös niinku, kun tulee vähän kaikkialta Suomesta ihmisiä ja sitten on useimmiten tosi mukavaa puhua niiden kanssa. Kyllä. Mä luulen, että me ollaan valmiita. Pitäisikö olla joku vielä fansimpi lopetus? Kun... Joo. Tulkaa väittelykilpailuun! Joo, tulkaa väittelykilpailuun. Joo. Ja Eeti kanssa sanoo. Eeti, onko sulla vielä mielipiteitä? Joo. Come and join in the high school debate team. And remember to participate in the interview and post, or you'll become a skeleton and have your limbs torn apart. Kiitos kun katsoit tämän opettavaisen videon. Anna tilaus ja tykkäys. Joo, mä en tiedä mille kanavalle tää tilaa. Tilatkaa, tykätkää, jakakaa, kommentoikaa, hitatkaa sitten belliä. Toivottavasti kuuntelitte, ettekä ollut puhelimella koko aikaa. Ha? Moi moi. Moi moi. Moi moi. Moi moi.